Moi Kalle. Hei Meno. Voitinpas just kisan. Minkä kisan mukaan? Nopeuskisan. Tankkiahventa vastaan. Joo, ite nostelin just raskaita halkoja tuolla metsässä. Jotain halkoja. Kyllä aina voima nopeuden voittaa. Ei, vaan kyllä nopeus aina voiman voittaa. Voimapas. Nopeus. Voima. Nopeus. Voima. Nopeus. Voima. Läheisessä puussa istui viisas pöllö mietiskelemässä. Hän kuuli kinastelun ääniä ja päätti lennähtää katsomaan, mistä on kyse. Minä olen oikeassa. Minäpäs. Minä olin oikeassa. Minä. Mitäs täällä kinastellaan? Minun mielestäni nopeus on kyllä arvokkaampaa kuin voima. Minun mielestäni voima voittaa nopeuden. Mitäs jos järjestäisimme rehdin kisan? Sopii minulle. Voitan varmasti. Sehän nähdään sitten. Kaverukset päättivät järjestää kisan seuraavana aamuna. Kisassa tulisi olemaan nopeus- ja voimaosuus. Ensimmäisenä maaliin päässyt voittaisi. Myös pöllö päätti osallistua kisaan. Menokala voittaa nopeusosuuden leikiten. Seuraavana vuorossa on voimamittely. Tämähän on kuin lasten leikkiä. Älä etuile. Älä sinä kitise. Tämä on rehtikilpa. Tämä on epäreilua. Kallen ja Menokalan sanaharkka äityy kunnon tappeluksi ja sillä välin pöllö lähestyy maalia hitaasti, mutta varmasti. Voitin sen takia, että käytitte kaiken aikanne riitelyyn. Ystävyys on voimaa.